Huomenta. Nyt on kyllä niin väsyneen näköinen muija kuin olla vaan voi. Herran Jumala, minkä näköinen naama. Kello on 10:10. Mulla soi alun perin jo 7 kello, mutta täällä on niinku ripotellut vettä vähän väliä, niin sit mä vaan totesin, että no, nukutaan nyt sit vähän pidempään ja torkutin ja nyt kyllä tarttis varmaan ruveta pikkuhiljaa tekemään lähtöä tässä, että Raatteelle tänään mä en pääse sinne varmaan 2, mulla on yksi palaveri 2, niin katsotaan mihin asti mä pääsen. Toivottavasti on nettiä semmoista. Joo, ei millään jaksais. Mitähän nää kasat täällä on? Niitä on aika paljon. Mielenkiintoista. Huomenta. Kello on 9 tasan ja tänään on itse asiassa 20. Reissupäivä. No niin, sieltä tuli fotobombit sieltä, mutta joo, on mennyt noi päivät vähän sekaisin tässä, että laskuri on heittänyt hiukan, mutta ei se mitään. Nyt ollaan niinku oikeasti kartalla tästä meiningistä. Pidettiin välipäivä Raatteen portin ja omistajien pitämässä karhunpesässä ja siellä kyllä kelpasi levätä, että oli kaikki puitteet kohdillaan ja sai kokattua ihan kunnon ruokaa ja semmoista. Ja Raatteen portissa oli kyllä hyvät tarjoilut ja hieno talvisotamuseo, että on ehdottomasti käymisen arvoinen, suosittelen lämpimästi. Ja
tosi ystävällistä ja ihanaa henkilökuntaa ja semmoista. Mutta matka jatkuu nyt kohti Hossaa. Tässä varmaan noin 4 päivää taitaa mennä sinne ja onneksi kelit vähän viilenee tästä, ettei ole ihan pahaa hellettä tiedossa ja näin. Aika paljon hiekkatiepätkiä tälle etapille kyllä mahtuu, mutta toisaalta jos mun pitää valita hiekkatie ja rämpimisen väliltä, niin te tiedätte sen valinnan, eli hiekkatie kyllä voittaa sen, että joo, ei mitään. Palaillaan taas sitten tuolta polun päältä paremmin, niin lähdetään tästä kipittelemään. Ilma ja Teemu siellä jo odottelee. No niin, tästä lähtee taas. Pitkospuu menee täällä joukossa. Sitä vaan sitten. Vähän hazardia touhaa nyt kyllä tää kuvaaminen tässä. Ui, sieltä lähti sorsanpoikasia. Tämmöstä näin. Titri. Lounastaukoa ja varmaan jotain sijastan tynkää pidetään tässä Hietajärven laavulla. Mulla on nyt näkkileipää ja metukkaa ja juustoa ja kahvia. Totesin hyväksen hapankorppusysteemin, niin vaihdoin nyt vaan näkkileipää, niin pysyy ehkä vähän paremmin ehjänä kuin hapankorput. Mutta aika nopeasti meni, joku 14 kilsaa tähän oli ja no hiekkatietä joku 10, että silleen se menee aika näppärästi. Eikä ollut mikään ihan hirveän huonokuntoinen toi alkupätkä, että jonkun verran pitkospuut oli peitossa, mutta ihan polku oli löydettävissä ja näin ja merkitkin oli vielä ja näin. Mut semmoista. Minäpäs nyt jatkan tässä syömistä ja sitten varmaan pienet torkut. Joo, matka nyt jatkuu. Teemu ja Vilma jäi tuohon vielä nukkumaan lähiaikahissukseen siitä. Mulle ei ole nyt mitään tarvetta päikkäreillä. Mä saanut nukuttua sen verran hyvin ja mun mielestä on kivempi jotenkin ehkä kävellä niiden edellä, kun ne kävelee niin nopeasti, niin sit on se vähän niinku, no en mä tiedä masentavaa, mutta ei niin kauhean kannustavaa, kun sit koko ajan jää pikkusen jälkeen, niin se on kivempi sitten, että ne saa sit mut kiinni joskus, kun mä pidän taas jotain mun taukoja. Tänään no tarkoitus olisi päästä 17 kilsan päässä on vielä semmonen tulipaikka. Mähän nyt unohdin sen nimen tietysti tähän hätään, mutta wow. Tää on kyllä taas tämmöstä, kun kuvailee näillä pitkospuilla, niin jos mä vaan pysähdyn vaan hetkeksi. Niin, on 17 kilsan päässä semmonen tulipaikka. 10 kohdalla on kans tulipaikka. Siinä pitää ainakin tauon. Niin katsotaan minne asti tänään jaksaa kävellä sitten. Että jos se nyt on 17 kilsan päässä, niin tulee 30 tälle päivälle. Mutta mitä nopeammin nämä huonokuntoiset polut on ohi, niin sen parempi. Että sikäli ihan kiva sitten. Ja kello on nyt vasta 2:30. Niin ja puolet päivästä on jo melkein tehty. Niin jos pääsis vaikka ajoissa sitten nukkumaan. Katso nyt, saa nähdä nyt millainen tää loppureitti tästä on. Mutta joo, mä jatkan tästä matkaa, niin palaillaan sitten taas myöhemmin. Tuossa onkin joku rakennus, käydään katsomassa mikä se mahtaa olla. Olisiko se sauna? Lukossa. Näkyy tästä. Näkyisiköhän tästä sisään? Ei näy. Minä vain näyn.
Mutta kyllä se jollekin saunalle näyttää. Tässä olisi ollut rantakin. Harmi. Hauska löytö. Sinne yöksi sitten. Tää reitti kulkee ihan tässä rajavyöhykkeen vieressä tällä hetkellä. Ihan hauska kyllä. Wow, tää on vähän vaikea kuva. Tässä me istun sillalla paarmojen syötävänä ja tosta pienestä suopurosta piti nyt ottaa vettä, että suodattamaan vaan kovin kauan tässä ei viitti istua. Mä en tiedä mikä juttu tossa on, mutta paarmat tykkää musta jotenkin niinku kummallisen paljon, että ei ole kiva se. Mä en tykkää paarmoista. Siis hyttyset ja mäkäräiset ja muut menee, mutta nämä paarmat, niin nämä on kyllä ei oo mun juttu. Mut nyt loppu tää kuvaaminen, että mä saan nämä vedet tänne, nämä paarmat lähtee pois. Ai, nyt puree johonkin. Ei varmaan ihan ehdi tälle reissulle, mutta ehkä joku toinen kerta. Onkohan tää mun ensimmäinen karhujalanjälki? Vähän heikko, se on aika vanha varmaan. Hauska. Terve! Mä saavuin just hetki sitten tähän Kivijärven tulipaikalle ja ihan kivat maisemat tässä. Ranta on tässä heti vieressä ja semmoista, mutta 31 kilometriä on kävelty tänään. Mä teen nyt ainakin tässä illallista, koska tässä on helposti vettä saatavilla, mutta on tossa yksi telttapaikka, semmonen niinku isommalle teltalle, että mulla on vain yhden hengen teltta ja jos Ilma ja Teemu tulee, niin pitää säästää se niille. Ja kyllä tästä varmaan löytyisi joku, mutta saattaa olla, että mä jatkan sit vielä vähän matkaa tosta eteenpäin, kun mä oon syönyt illallisen tässä ja etin sitten vaan paremman telttapaikan ja näin. Mutta tässä on nyt helppo kokkailla kuitenkin, kun on nää penkit tässä ja muuta, niin teen ne ruuat tässä. Nälkäkin tuli tossa. Nyt alkaa ruoka menee alas. Et mä oon syönyt nyt kaikki ateriat ja kaikki patukat ja muut, mitä on pitänytkin. Et hyvä tälleen, kun reissu lähenee loppua, niin sit alkaa ruoka maistumaan. Mutta se oli vaan se, että se lähtökunto oli niin huono. Niin se oli niin raju se aloitus, että se ruokahalu meni normaaliin pahemmin vielä.
Mut nyt mulla on nälkä, niin mä teen ruokaa ja mä sitten palaan myöhemmin, että mihin mä oon leiriytynyt ja näin. Mutta näihin tunnelmiin siis ruoanlaittoa. Iltaa mulla taisi käydä aika klassiset. Mun piti vaan sit kävellä vähän matkaa ja etsiä hyvää telttapaikkaa. Ja sit mä olisin, että no, tässä olisi hyvä. No vielä vähän. Ja sit, no tässä olisi hyvä. Ei. No sit mä löysin ihan hyvää. No mut sit siinä oli leskentekijä, eli englanniksi widowmaker. Eli kuollut puu siis. Mä ajattelin, no en mä nyt viitti tähänkään jäädä, että jos se kaatuu mun päälle. Ja no sit mä löysin semmosen hiekkakohdan, mä ajattelin, että mä laitan tähän. No en mä saanut mun kiiloja pysyä siinä. Ne ei uponnut sinne niin loppuun asti ja sit mä haluan vääntää niitä. Sitten mä olisin, että en mä jaksa mitään kiviäkään kanniskella. Niin nyt mä kävelen tässä sit eteenpäin, kunnes mä löydän sit oikeesti jonkun sopivan telttapaikan. Et katsotaan nyt kuinka pitkään mä pääsen tässä. Että ei se nyt mitään. Huomenna onneksi viileä päivä, niin mä voin sit nukkua pidempään, vaikka alun perin mä ajattelin, että mä heräisin aamulla aikaisin, mutta joo, nyt kävi näin. Ja mikäs tässä kävellessä tietysti nyt se on vähän ikävää, että mulla on toi 2 litraa vettä tuolla. Olisiko tuolla? Ei ole kauhean tasasta. Niin semmonen lisäpaino tässä, mutta eipä se nyt haittaa. Mä nyt varmaan kauhean pitkälle kävele. Mä oon klassinen varmaan. Sitten varmaan kun 5 kilsaa myöhemmin silleen hups. No tossa kyllä olis. Tää on just silleen, että mua kävelyttäis, mutta ehkä mä nyt katon tän kohdan vielä. Tosta on tasainen. Ei tää kyllä oo tasainen. Ei tää oo tasainen. No tässä ehkä olis. Vitsit. Kävelyttäis kyllä. Ehkä mä metsästän tää semmoista täydellistä telttapaikkaa nyt taas. Että tästä ei tuu mitään hyttyset syömään. Olisiko tuossa vielä parempi? Tää on kyllä niin läppä jo. Tässä vois hei kyllä. Eikä näy kuolleita puita. Nonni. Telttapaikka löytyi sitten. Tämmönen mätäs täällä. Pistetäänpäs teltta pystyyn, nämä hyttyset hyökkää vähän ikävästi. Palataan siis kohta, kun mä pääsen tuonne telttaan sisään. No niin, mä oon päässyt nyt tähän telttaan ja mä huomaan, että mä käyn vähän kierroksilla, että koitan tässä vähän rauhoittua ja näin ja vaihtaa noita yövaatteita päälle ja pistää patjaa ja peittoa ja sen semmoista kuntoon. Ja huomenna olisi tarkoitus kävellä kans joku 30 kilsaa. Suunnitelmana olisi yöpyy autiotuvassa. Ja mulla on lettujauhoja ja hilloa mukana, niin mä toivon, että siellä on paistinpannu, koska mä oon koko reissun odottanut vain sitä, että mä pääsen paistaa lettuja jossain. Ja siis mullahan on noita näkkileipiä ja muita, niin mulla on voitakin myös. Että nyt on kuulkaas eväät kunnossa. Ja varmaan nyt kun mä tästä kerron, niin sit siellä ei ole paistinpannua, mutta ei se mitään. Kyllä ne lettujauhot mukana kulkee niin kauan, kunnes mä saan sit paistettua niitä. Mutta joo, hyvä päivä, hyvä fiilis. Ja kyllä tässä niinku alkaa huomaa, että se hossa siinä kolkuttelee. Et toivottavasti mä en nyt loukkaannut tässä, että muuten mä kyllä uskon, että mä pääsen perille. Että tätä ennen on vaan niinku koittanut ottaa etappi kerrallaan ja näin. Ja Kuhmon jälkeen on ollut kivaa, että mulla ei ole tosiaan niinku, jalat ei ole sattunut ollenkaan niinku kävellessä, ei ole ollut mitään, ei ole rakkoja, ei ole mitään semmoista. Et ainoa mikä mulla on niinku tullut sitten uudempana on ollut se just, että kun lopettaa sen kävelemisen, niin tauolla sitten tulee semmosia kasvukivun tyyppisiä kipuja jalkoihin. Mutta mulla on nyt tiikerisalvaa, että jos näyttää sieltä, että ne tulee takaisin ja näin, niin sitä sitten vaan levittelen. Ja sitten mulla oli ataraksia myös tuossa postipaketissa mukana, niin nappaan semmosen, niin enköhän mä sitten unituu ja ei haittaa, että hyttyset sitten vähän
imeskelee verta. Täällä näyttää olevankin niitä, jos ihmettelee mitä mä katon tässä, niin täällä on varmaan 5 hyttystä, millä on säiliötä täynnä mun O-negatiivista. Että olkaa hyvät vaan hyttyset. Mut semmoista. Mä voisin ehkä vilauttaa. En mä tiedä, ei tästä varmaan kunnolta kyllä näe mitään ton verkon läpi. Tuolla on joku suoja. Siellä on noita tupaisvilloja kukkii kauniisti. Ja itse asiassa aamuaurinko taitaa nousta tuolta, että näin. Mutta mä luulen nyt, että mä rupean näihin yöpuuhiin ja toivotan teille hyvät yöt ja me palataan sitten huomenna. Sanonkohan mä ehkä, että kuinka pitkään päivän mä kävelin tänään, mutta 32,5-33 kilsaa tuli jotain semmoista. Että se oli ihan sopiva määrä. Mut nyt hyvää yötä teille ja palataan huomenna. Huomenta. Se olisi 21. reissupäivä, 19. vaelluspäivä. Ja mä sain vihdoin nukuttua. On erittäin jees kyllä olo nyt. Että vähän tässä aamulla tietysti kun toi aurinko porottaa, niin alkoi tulla vähän kuuma, mutta ihan hyvä vaan, ettei sitten nuku liian pitkään. Mä nyt syön nää aamupalan tästä ja pakkaan loput kamat, niin palataan sitten taas tuolta polun päältä. Tiedättekö miten hyvältä tuntuu nähdä tollanen kyltti? Martin Selkonen. Sekonen. Onks mä koko ajan ollut Sekonen vai Selkonen? Ihan sama, mutta 13. Siellä hämöttää lounas autiotupa. Kaivo. Semmosta. Vähän reilu 3 tuntia meni tähän matkaan, että pieni hyytyminen tuli tuossa pari kilsaa ennen tätä autiotupaa ja sitten nälkä iski sopivasti noin kilometri ennen tupaa, että ihanaa, että se ruokahalu on tullut takaisin. Symppis paikka tää on ja kaivokin oli, niin ei tarvitse suodattaa vettä, ihan kirkasta oli ja hyttysiä ehkä on hiukan päässyt tänne sisään kyllä tulemaan, mutta tässä kun keittelen kahvivesiä ja muuta, niin ihan ajankuluksi niitä kiva tappaa sitten ja näin. Täällä on patja, niin mä luulen, että mä saatan ottaa pienet päikkärit tässä. Ainakin silleen, että jos se nyt nukun, niin silleen, että jalat saa sitten levätä rauhassa. Joo, kaunis paikka, ihan kiva. Ei tässä mitään rantaa kyllä ole, mutta silleen, että viihtyisä ja ihan mielelläni olisin ollut tämmöisessä paikassa yötä, että joo. Joku on tehnyt kiehisiäkin valmiiksi, oikein nätit ja kaikki, että siistis kunnossa ja näin poispäin. Mutta mä luulen, että mä rupean nyt tekemään noita lounasruokia tässä ja sitten menen vähän makuulle tuohon patjalle ja ihmettelen syntyjä syviä.
No niin, matka jatkuu tuolta Särkänmäen autiotuvalta kohti Martin Selkosen eräkeskusta. Kahvi olisi siellä 6 asti auki, kello on 25:04. Katsotaan ehdinkö mä sinne. Ja jos mä jaksan pitää samanlaista tahtia mitä aamulla, niin enköhän, mutta Teemu ja Vilma tuli tähän just, ne jatko tästä just matkaa, ne on tossa vähän matkan päässä, mutta mä koitan jättää vähän sen verran, että mä en näe niitä. Jotenkin se on vaan, menee korvien väliin se, että kun on hitaampi ja sit näkee koko ajan joku eessä. Jokuhan voisi ottaa sen kannustavana, mutta mulle se on enemmän semmonen, että tulee jotenkin tosi tietoiseksi siitä, että ei ole niin nopea. Ja sitten vaikka kuin yrittää muistuttaa itseään siitä, että ei sillä ole väliä, niin silti se harmittaa. Niin parempi tälleen. Mutta nyt mä pistän tän kameran pois ja koitan ottaa sen verran vauhtia, että jos se olisi vaikka jotain jäätelöä tai jotain semmoista tänään, niin olisi ihan kiva. Minä voi ottaa tämmöiselläkin. No niin, ota pistää tämän palkkaan. Siinä häämöttää kauan odotettu autiotupa. Nyt jännitetään, onko siellä patja ja paistinpannu. Onko? Patja, yes! Uhu. Oi oi oi, mikä paikka. Lapea täydeltä. Aha, tässä oli eteinen. Nyt tulikin vähän pimeätä. Joo, ehkä noita tästä itse. Täällä on vaan 3. Ja siellä on paistinpannu. Ja patjaa. Uhu. 21. reissupäivä tuli nyt päätökseen ja tää oli 19. vaelluspäivä. Sori, noin naureskelee tuolla vieresessä sängyssä, niin meinaa omakin pokka pettää, mutta joo, eli 19. vaelluspäivä. Niin meni tänään oikein mukavasti. Mä aika nopeasti kävelin sinne lounaspaikalle ja yllätyin vähän itsekin, miten helposti se matka meni. Ja pysyin aika hyvin sitten Vilma ja Teemunkin perässä, mitä nyt tässä illalla sitten hyydyin. Ja jäin kyllä kuvailemaankin ja semmoista. Mutta ollaan siis nyt Teerilammen autiotuvalla ja täällä oli patjat ja olisi ollut myös paistinpannukin, mutta tää olisi ollut kuin sauna, jos mä olisin lämmittänyt ton kamina ja paistellut lettuja plus ne kaikki kärryt tänne sisälle, niin lettujauhot jää nyt sitten odottamaan seuraavaa kertaa ja nyt Teemu metsästää tuolla hyttysiäkin. Mut joo, eipä mulla oikeastaan kauheasti lisättävää tähän. Oli tosi hyvä päivä kyllä ja toivottavasti huomenna on samanlainen. 2 päivää on enää hossaa ja loppu häämöttää, mutta joo,
toivottavasti tää hyvä fiilis jatkuu ja saan nukuttua tänäkin yönä, niin eiköhän sitten huomenna jalka kulje kevyesti. Mutta mä toivotan teille nyt hyvää yötä ja me nähdään sitten huomenna aamulla uudestaan. Huomenta. Kello on 9:20. Oli vähän hidas aamu. Ollaan tässä. Mikäs tää nyt tää paikka taas oli? Voi että mun nimi muistia. Oh. Oliks tässä joku kyltti? Ei. Oi vitsit. Mikähän tää paikka nyt oli taas? Katsotaan, otetaan uusiksi. Mä oon tässä Teerilammen autiotuvan pihassa ja just tekemässä lähtöä. Oli vähän hidas aamu. Nukuin ihan kohtuullisen hyvin. Vähän heräilin yöllä, mutta kyllä niitä tunteja tuossa nyt kertyi sen verran, että jaksaa kävellä. Vähän on ehkä semmonen fiilis nyt, että ei kauheasti huvittaisi enää kävellä, mutta mä luulen, että se tästä taas sit paranee, kun se on vaan ehkä, kun pääsee liian mukavaksi tää meininki, niin, niin sit ei huvittaisi lähteä. Että noissa autiotuvissa, kun on kivasti tilaa verrattuna tuohon mun ruumisarkkutelttaan, niin haluais vaan jäädä siihen. Ja ehkä tässä on olla vähän silleen, että odottaakin, että pääsee kotiin, koska mun arki on kuitenkin ihan mukavaa ja näin, niin tulee vähän semmonen, että olisi kiva päästä hääräilemään niitä normijuttujakin jo ja haisemaan vähän vähemmän pahalle. Aikamoinen lemahdus jo ja mä en edes ite haista sitä täydessä mittakaavassaan. Mutta palataan taas myöhemmin tosta polun päältä. Matka jatkuu. Mä kuvittelin, että tää reitti olisi vähän paremmassa kunnossa, mutta tuntuu, että tää on melkein huonommassa kuin ne aiemmat. Terveisiä Hämeenahon autiotuvalta. Tämmönen ihan viihtyisä noin neljän hengen autiotupa tämä ja väliovi tossa, niin ei pääse hyttyset niin pahasti tänne sisälle ja näin. Mä oon tässä nyt 2 tuntia kohta istuskellut, että pitäisi laittaa nämä kamat kasaan ja hilpaista menemään. Jotenkin tänään ei ole toi kävely oikein lähtenyt, että löntystelin jotain 3 kilsaa tunnissa tänne, että aika hidasta hommaa ja kuuntelin äänikirjaakin sit siinä samalla, että ei se nyt mun vauhtia ainakaan nopeuta, että päinvastoin ehkä hidastaa vaan, mutta ihan mukavaa puuhaa kuitenkin tässä näin, kun maisemat ei ollut mitenkään erityisiä ja en ole kauheasti siksi kuvaillutkaan mitään, että vähän on koittanut jotain, ettei ihan vaan tulisi monologia tämän päivän osalta, mutta vähän huonolta näyttää ja siis mä ehkä oletin, että nämä polut ja muut olisi paremmassa kunnossa. Siis polku on selkeämpi, mutta pitkospuut on ehkä jopa huonommassa kunnossa, mitä on ollut tuossa aiemmin tällä reitillä. Tai sitten ne on mennyt jotenkin vähän kosteimmissa paikoissa vielä, että sen on sitten jotenkin huomannut, että ei nyt kauhean pahasti ole, tai siis ei ole kengät kastunut, mutta lähellä on ollut kyllä. Mutta semmoista.
mä laittelen nämä kamat kasaan tästä ja jatkan matkaa, vaikka tekis kyllä mieli tässäkin vähän hengailla, että ei nyt toi kävely oikein lähde. Vaikka luulisi, että olisi ihan niin kuin intopiukassa, kun toistaiseksi viimeinen päivä tätä niin kuin tämmöistä kävelyä enää niin kuin jäljellä, mutta välillä on tämmöisiä päiviä. Ei mulla siis fiiliksessä ole mitään ihmeellistä, mutta jotenkin semmoinen energiat on vaan vähän vähissä. Niin. Ehkä se, että tuli nukuttua silleen tosi pätkissä, niin se varmaan vaikuttaa, en tiedä. Mut joo, mä vakkaan nyt nää kamat ja jatkan sitten matkaa, niin palataan taas myöhemmin. Terve! Mulla on koko päivän ollut vähän semmonen olo, että siis ihan hyvä fiilis, mutta jotenkin tosi väsynyttä se kävely, mutta nyt tuli niin kaunis ilta ja niin ihana tämmönen suo tähän ja Teemu ja Vilma jäi tonne leiriin, niillä on aika hieno telttapaikka siinä. Meinasivat aamulla herätä aikaisin ja kävellä. Mutta mulle iski nyt semmonen, että tuolla on vedet jo kaikki valmiina ja jotenkin iski vaan semmonen, että ei vitsit, että huomenna ihan oikeesti hossassa. Että mä oon kävellyt tän koko matka. Niin katsotaan nyt, koska mä maltan sitten leiriytyä, että mua ei hirveästi innosta noin aamuheräilyt, kun se nukkuminen on ollut, mitä on ollut täällä reissulla, niin mulla ei kauhean kiire sinne hossaan kuitenkaan oo vielä aamulla, kun mun pakettikaan ei ollut tullut, mutta hei, kattokaa vähän. Vitsi, kun tuo aurinko paistaa just tuosta vasten tätä ihan sairaan makea. Ihan sairaan siisti. Joo. No, mutta katsotaan nyt mihin mä saan tän mun teltan pystyyn. En mä nyt varmaan ihan perille asti varmaan kuitenkaan kävele. Toivottavasti ainakaan. Ja kyllä mä ajattelin niin leiriytyä ja huomenna aamulla sitten jatkaa. Ja ettei nyt nää jalat mene ihan sitten 1000 muusiksi tästä rasituksesta, kun on tässä nyt varmaan 33 kilsaa jo alla tälle päivälle. Mutta joo, vitsit kyllä. En mä nyt malta lopettaa tätä kuvaamistakaan. Mut joo, palataan nyt vaan siellä leirillä. Täällä on ollut jo useamman kilsan verran tätä vanhaa poroaitaa. Mietin, jotkut on tehnyt oikeasti tämän aidan tänne. Roudannut nämä kaikki puut ja tehnyt sen ja nyt se on vaan lahonnut tänne. Mä etin edelleen telttapaikkaa. Mä päätin, että seuraava hyvä kun löytyy, niin siihen mä jään. Siinä on teltta. Ei ehkä viimeistä iltaa riippuen nyt jos mä jään hossaan, mutta virallinen tämän reissun viimeinen leiripaikka näissä maisemissa.
Löysin vihdoin telttapaikan tästä Naavalammen vierestä. Tuli sitten joku 3 kilsaa siitä illallispaikasta varmaan tähän. Ei mennyt löytyy hyviä paikkoja, että oli vähän rinnettä ja sitten oli niin pitkää aluskasvillisuutta, että mä tiesin, että mä en ainakaan tossa nuku. Ja ollut kyllä aikamoinen reissu, mutta ei ole niinku mitään negatiivista sanottavaa tästä, että siis oli tiukkaa, oli vaikeat hetkiä, olin huonossa kunnossa, mutta ja ollut siis semmosia hetkiä, kun se kävely ei ole oikein maistunut ja näin, mutta ei ole jäänyt traumoja ja yleisesti ihan hyvä fiilis. Ja tarvii vaan vähän sitten sulatella tätä reissua tämän reissun jälkeen, että miten tämä pitkän matkan vaellus sitten tulevaisuudessa ja näin, että nyt en ota siihen mitään kantaa tässä. Ja joo. Mutta mä luulen, että mä vaihtelen nämä vaatteet ja pistän patjat ja petivehkeet ja muut kuntoon ja koitan sitten saada vähän unta. En tiedä vielä mihin aikaa aamulla ajattelin herätä, en varmaan kauhean aikaiseen, koska mulla ei ole mikään kiire sinne luontokeskukselle, paitsi siellä olisi lounas, mutta mä luulen, että mä siihen kerkeen sitten kuitenkin. Näin. Katsotaan, jääkö tää nyt viimeiseksi yöksi teltassa vai ei, mutta joo. Ja jos oot jaksanut katsoa näitä videoita tähän asti, niin ihan tuhannesti kiitos sulle. Ja ei varmaan mitään kauhean hyvää laatua ollut, kun näitä hyttysiä on ollut niin paljon, niin ei ole kauhean vakaata kuvaa saanut otettua, mutta ja on ollut hetkiä, kun ei ole kiinnostanut kuvaaminen ja se on ehkä vaikuttanut sitten vähän siihen laatuun, mutta katsotaan nyt, mitä mä oon saanut sitten raavittua kasaan näistä kaikista pätkistä, mutta joo. Mä toivotan nyt hyvää yötä ja huomenna sitten Hossa. Siinä oli reissun viimeinen leiripaikka. Nyt suunta kohti Hossaa ja sitten kotiin. Mä päätin nyt vielä hetkeksi istua alas tähän ennen kuin saavun tonne Hossaan. Tässä on varmaan enää joku 10 maksimissaan jäljellä sinne luontokeskukselle. Mä itse asiassa kuvasin tämän pätkän jo tuolla kävellessä, mutta sitten mä totesin, että tää on kyllä semmonen juttu, että ehkä on parempi istua alas ja kuvata. Joo, tässä varmaan reissun loppuvaiheella on kaiken näköiset tunteet ja ajatukset pinnassa. Ja mä itse asiassa taisinkin jossain mainita, että mä innostuin vaeltamisesta vasta viime vuonna. Että se tarina on itse asiassa semmonen, että viime vuonna alkuvuodesta niin mun hyvä ystävä menehtyi itsemurhan kautta pitkän masennuksen jälkeen. Ja se ihminen oli silleen, sitä on tosi vaikea ja mä en saa sitä edes kuvailtua, mutta sillä oli semmonen maaginen tapa kohdata ihmiset ja olla läsnä. Sitä ei vaan pysty edes sanoen kuvailemaan, mutta se jotenkin se lämpö ja ystävällisyys ja kaikki se vaan huokui siitä ihmisestä. Mun mielestä on edelleen aivan uskomatonta se, että miten sitä samaa rakkautta, mitä löytyi kaikkea muita kohtaan, niin ei löytynyt sitten itseä kohtaan siinä kohtaa, kun olisi tarvinnut. Se pysäytti miettimään, että mihin suuntaan mä haluan lähteä tätä mun elämää lähteä viemään. Ja
No semmonen kirja on kirjoitettu kuin Villivaellus, Wild taitaa olla englanniksi, ja siinähän on semmonen teema, että menetystä ja vaikeita hetkiä, niin tää tyyppi lähtee sitten vaeltamaan, olikohan se nyt 1000 mailia sitä Pacific Crest Trailia ja näin, niin mä sitten viime vuonna päätin tehdä samaa. Mulla ei ollut 1000 mailia, että mulla oli ylläs pallas väliin ja kirjoitin niihin tupien kirjaan sitten Eino Leinon hymyilevästä Apollosta niitä säkeitä, mitä tää mun ystävä oli ilmeisesti jättänyt sitten kirjamerkin sen runon kohdalle. Ja niin, no, mutta siitä reissusta kuitenkin sitten inspiroiduin ja on sitten vaan hurahtanut enemmän tähän vaellukseen ja joo, semmonen tarina. Mut syy miksi mä halusin kertoa tän on se, että jos sinä tai joku sun läheinen tällä hetkellä sairastaa jotain tai on mielenterveyden kanssa ongelmia, niin apua on saatavilla ja sitä kannattaa hakea viimeistään nyt, jos et ole aiemmin hakenut, että kenenkään meidän ei tarvitse täällä kärsiä tai olla yksin. Että sen vaan halusin niinku teille kertoa, että vaikka miten niinku olisi juurtunut semmoiset ajatukset, että tästä elämästä pitää selvitä yksin ja pitää olla vahva ja avun pyytäminen on heikkoutta ja ei pystytä puhumaan asioista, niin se ei pidä paikkaansa. Se, että uskaltaa tukeutua muihin ihmisiin sillä hetkellä, kun itsellä on vaikeaa, niin se vaatii rohkeutta ja vahvuutta. Ja siksi mä toivon nyt, että jos joku katsoja itsensä tästä tunnistaa, niin uskaltaisi sitten hakea apua mieluummin ajoissa kuin liian myöhään. Nyt kun mä oon saanut tän mun harteilta, niin mä voin jatkaa tätä mun matkaani sinne Hossaan asti. Nämä paarmat ja muut vähän pilaa tätä. Ei tullut ihan niin melankolinen ja muuta, mutta semmoista. Muisto elää, mut nyt matka jatkuu. Onneksi ei ollut tälle tarvetta loppumatkasta. Mutta on kyllä vähän surullista, että tänne on kerätty tätä romua, mutta on tää nyt aika koominen. Pitäisikö vetää tällä koko loppumatka? Ehkä mä nyt jätän sen kuitenkin tähän. Hän tupsahti jostain. No terve. Siinä myllytät. Otetaanko kisa? Ois viimeinen kilometri. Mä luulen, että mä häviin kyllä sulle 500 metriä. Nyt kun kaatuis vielä tässä viimeisessä mäessä. Ai saakeli. Mä kyllä varmaan vaan nauraisin.
Mitä vettä? Kattokaa. Ihan kirkasta. Hiekkapohja. – 300 metriä enää jäljellä. 300 metriä enää. Huhhuh. Kattokaa tota. Ihan huikee. Ei hitto, mä oon jossain, en tiedä missä nyt, paratiisissa. Koskeekohan alaa itkemään. Musta tuntuu, että ne taisi tulla jo nyt. Mä oon vaan jotenkin niin häkeltynyt näistä maisemista. Siis mitä vettä? Miten voi olla tollaista vettä? Se olisi kuulkaa nyt 600 kilometriä siinä. Musta tuntuu, että mä en tajua tätä, koska mä en itke vielä. Siinä olis. Reissu tuli nyt päätökseen tähän. Hoho. En tiedä, musta tuntuu, että mä en nyt vaan tajua tätä. Koska mä oon varmaan viimeiset 3 päivää itkenyt sitä, että kun mä tuun tänne perille ja nyt ei tipan tippaa heru. No, ehkä mä istun tuohon alas, niin sit saattaa irrota. Pikkupuoli on käyttämätön. Takataskussa ollut kyllä. Nonni, nyt lähtee. 600 kilometriä oli siinä. Otetaan vaan, saanko mä tätä auki. Mistä mihin? Ilomantsista. Joo. Kauanko meni aikaa? Tää oli nyt 21. päivä, sitten mä pidin 2 välipäivää siinä. Joo. Jatkatte vielä? En jatka enää. Voi olla, että jään tänne 2 päiväksi. Kippis. Ai että. Terve! Mä oon edelleen täällä Hossassa ja mä päätin jäädä tänne pariksi päivää kiertelee sen verran, että mä saan virallisesti sen 600 kilometriä täyteen. Ja en tiedä, teenkö tästä jotain omaa videopätkää vai haluanko nyt hiljentyä ja rauhoittua täällä vai mitä teen, mutta tuntui kyllä hyvältä päästä perille. En kyllä itkenyt, vaikka olisin kuvitellut, että ehkä se sit tänä illalla vielä tulee ja ihan mielelläni kävelen kyllä tämmösiä leveitä polkuja ja mua ei ihmisetkään kauheasti haittaa niin kauan kun ne osaa käyttäytyä, että joo, tossa olisi 10 kilometrin päässä joku autiotuva, minne mä ajattelin, että mä tallustelen. Ja täällä on kyllä mun mielestä jotenkin paljon vaikeampi suunnistaa kuin tuolla varsinaisella polulla, mutta joo. Mä luulen, että mä kuvaan sitten erikseen vielä jonkun yhteenvedon tästä reissusta, että nyt on jotenkin semmonen fiilis, että haluan itse jotenkin nauttia tästä paikasta ja omasta seurasta. Ja Vilmalle ja Teemulle toivotin hyvää loppumatkaa. He jatkaa vielä syötteelle. Ei ollut vissiin ihan vielä selville, että mitä kautta, mutta esitin pienoisen toiveen, että jos päättävät kuitenkin tulla täältä pohjoisen kautta, niin kävelisivät ohitse. Että haluan nyt olla yksin täällä ja semmoista, mutta
Joo, mä luulen, että mä tästä jatkan tätä mun matkaani ja näin. Tuhannesti kyllä kiitos kaikille teille, ketkä olette seurannut mun Instagramissa mun reissua ja katsonut mahdollisesti näitä videoita tänne asti ja näin, että tuntuu uskomattomalle, että noinkin montaa ihmistä kiinnostaa mun jotkut ihme rämpimisseikkailut, mutta nyt ei onneksi tarvii enää rämpiä, että nyt voi vaan enää nautiskella valtaväylistä ja kauniista luonnosta. Mutta mä toivotan teille nyt hyvää yötä ja me sitten palataan jollain toisella videolla. Kiitos kun katsoit ja moikka! Terve! Virallinen reissuhan on jo ohi, mutta niin kuin tiedätte, niin mä himoitsin niitä lettuja koko reissun. Ja nyt mä oon täällä Hossan alavalkeisen autiotuvalla ja sopivasti pistetty kaminaan sen verran tulia, että näyttää olevan pannu kuumana. Niin täältä lähtee nyt lettutaikinat ja vadelmahillot ja letut paistoon, että kohta saadaan lettuja.